Obitti, sun pitää lähteä äkkiä. Mihin mie meen, Gandalfi? Kunhan lähet konnosta, niin kaikki on hyvin. Mieltä on tehty Mordoriin. Onko mie sitten turvassa? En tiedä, Obitti, mutta sun pitää mennä nyt. Luota minun, sä tiedät kyllä mitä tehdään. Matkoa vaan päivänvalossa ja pysy poissa teiltä. Oot se kyllä yks helvetin idiootti. Pittekö tiellä kaikki tehdä itee?